Rakas ystävä. Ah, just, yes, eli... No niin, hyvä. Me ei luoda lantaa, vaan legendaa. Mikäs sä oot, lehmies? Mä olen muutosjohtaja. Ja mä olen koonnut ympärilleni aivan huipputiimin. Ja meillä on kova tahtotila päällä. Luvassa on kovia muutoksia. Elikkä tiimi, ketäs tähän sun tiimiin kuuluu? No mun tiimiin kuuluu aivan Suomen ykköslehmät. Yes. Eli Jetro Mooosted. Näin. Karja Koriseva. Hyvä. Sabina Sorkka. Kukas muu? Ja harjoittelijaksi saatiin vielä nuoria lupaava Bull Mentula. Ja me ei luoda lantaa, vaan legenda. Tää kuulostaa upealta. Kuulostaa suorastaan hieno. Ja arvaa mitä, ystävä. Niin siis, saanhan mä sanoa sua ystäväksi. Jos sä vältät sitä, kun me just äsken tavat... No kiitos, ystävä. Tervetuloa tiimi. Mitä? Me ollaan hyvä työpari ja hyvät ystävät. Mehän ei sillä tavalla olla ystävät. Roope Salminen ja lehmät. Aika eeppistä. Yes. Hei, mun pitäisi varmaan vähän enemmän tietää tästä sun projektista, ennen kuin mä liityn mihinkään tiimiin. Just näin, Salminen. Kato, mulla on kontaktit ihan sinne bisnesmaailman huipulle asti. Mut kun sä et ole vielä sanallakaan kertonut, mistä on kysymys. No, yksityiskohtiin menemättä. Sanotaanko näin, että mä olen nähnyt saunassa Ollila Jorman. Mitä? Ja meillä oli todellinen härkäviikonloppu. Me oltiin 2 mahtisonnia. Jorma oli seisova ja mä olin istuva härkä. Mut Mooses, sähän et oo härkä. Kun sähän oot lehmä. Vai olenko härkä kuitenkin? No siis sulla on noin utareet ja... Niin, Salminen. Onko ne utareet? Vai onko ne 4 pippeliä? No... Mooses, ne on utareet. Ihana käydä aitoa dialogia. Yes. Me ollaan todella hyvä työpari ja hyvät ystävät. Me ei olla... Ja ensi viikolla, Salminen. Mm-hmm. Me tuodaan meidän tiimin kanssa meidän visio maailman ihailtavaksi. Ja siinä on tärkeintä luottaa 3 S:ään. 3 S:ään. Juuri näin. Eli strategia, sitouttaminen ja Salminen. Hei, mun varaan ei kannata nyt laskea yhtään mitään. Nimenomaan, Salminen. Sitouttaminen. Ja ensi viikolla me ei luoda lantaa, vaan legenda. Hei, mä en oo Mooses luvannut mitään. Just näin, Salminen. Hei,